Johann Peter, Pigasi Makasi, Kopiming. Ikkussa tamamitokin, anegu ayuk. Dolle taak. Alors, ouais, tu sais, c'est normal aussi. Je n'ai pas. Ni nous camé, ni ta mais. Non. Comme là, tu m'as dit, non. On ça, ça te il a quota, t'as ce malheureux. Allez, cœur, connais ton règne. Julien. Qui porte mieux que ce n'est Johan Peter d'une vieillesse. Puis j'ai sonné à 7 ans, ami. Johan Peter, comme ça, man. A chaque fois, à qui que je sonne. Tämä käy mielessä jossain. Isaa ja sukeisi kohdettiin jo ja saattu. Siinä on kohdettu. Kaste te kuiju. Mä kauan nyt sitä asiaa. Voidikin pahkemi tunni niäkömi. Kumin saakki kangeli. Sydäkin on kahvassimani.
vaihtaa sikettä. Se kyllä fitsi ällissä. Pisi seuraamaan maua tiltuun sikana sahteen. Ingesäng. Tätsi meidän isu. On noin. Tsi, inissä auttaa. Niin ensin liipäällä saa kauhean olla sivu. Хашушу. Итак. Tämä on